Tervetuloa Open Day Espanja avauspäivä. Ilta alkaa pikkuhiljaa hiljenemään, kuten myös kisakylä tuolla taustalla. Mikko Korhonen oli suomalaiset iltapäivän vuorossa. Nummelalainen nasautti taulun lopulta erittäin kovan taistelun jälkeen tuloksen 71-1. Tällä hetkellä siellä noin 20 sijalla. Vain 3 lyöntiä kärkeen. Lyönti top 10 oli ainakin äsken. Mahtavat asetelmat 3 viimeiselle pelipäivälle. Korhosella, kuten varmaan kaikilla muillakin tuo kentällä, oli puttien kanssa tosi paljon ongelmia. Putti sisään laittaminen noilla vaikeilla greenillä, erityisesti toi pinta on jotenkin vähän erikoinen, on osoittautunut aika lailla mahdottomaksi. Nyt Hyttynen vähän puras siitä, mutta ei se mitään. Mennään kuulemaan siitä huolimatta Mikko Korhosen haastelu. Mikko Korhonen, 71-1 avauspäivä Open Day Espanjassa. Tunnelmat? Ihan hyvät tunnelmat. Se oli ihan hyvä tulos mun mielestä tänään. Että siellä on, mä katselin tuosta tuloslistaa, siellä oli 20 ukko on vetänyt -1 ja kärki on -4, niin aika tasainen, tiukka pakka on. Niin, etuisi ei ollut ehkä ihan sitä parasta Korhosta, mutta sitten takaisin alkoi pienet kirosanat ja siitä lähti. Joo, heti ykköselle eli mun kympillä, niin pallo jäi puurunkoon kiinni väylältä, löin siis ohi avauksen ja sitten joudun chippaamaan vaan ulos, mutta sitten löin sen sitten kiinni niin sanotusti 20 senttiä ja siitä se lähti sitten se hyvä rani liikkeelle. Millainen apu retsillä oli siinä bagissä? En tiedä, onko ennen ollut sun kärinä, mutta sait aika hyvin loppua, että pysyit rauhallisena, vaikka meni aika paljon paikkojakin ohi. Joo, ihan rentoa meillä oli. Retsi on, sillä tuli muutama ihan hyvä maila tuossa lopussa. Et kyllä se auttoi tuossa jonkun verran mua. Niin, käydään takaisin pöydän vähän enemmän läpi. Teet hieno virkun paare 5-3 kahdella päälle. Kahdella päälle joo, ja pari puttia, vaikka eka olikin piru huono, mutta sain tokan sisään. Ja mennään seuraavaan suoraan. Seuraava sitten pitkä par 3 siinä rauta 3 takaforelle ja sitten sieltä semmonen olisiko ollut 7-metrinen sisään. Se oli ihan hyvä bonus. Ja sitten vielä tuohon 17. Sait eka kertaa kierrokselle paarin vasta toka vikalla reijällä. Kuinka hyvältä se tuntui? No tuntuhan se sillä lailla vähän helpottuneelta. Että ei toi ihan hirveen helppo ollut. Noi greenit varsinkin, niin ne on pirun kimurantit jotenkin. Niin mä olin just tulossa tuohon kysymykseen. Eli puhuttiin greenistä tuo kesken kierroksen, niin pitkiä pomppuja ja mitä muuta. No ei vaan, pitkiä pomppuja vähän menee puteis niin kuin käärme konsana, että ei oikein tiedä aina, että mihin suuntaan se lähtee se pallo, vaikka lukee jotain, niin se menee ihan muualle. Mutta toivotaan, että aamulla huomenna vähän paremmat. Niin, 3 lyöntiä kärkeä, mikä on tavoite huomiselle? No samanlainen, alle paarin kierros huomenna. Mä luulen, että iltapäivällä on luvattu vähän sadetta ja ehkä vähän kovempaa tulta, niin voi olla, että kävi ihan hyvät säkä tämän drone kanssa. Kiitos Mikko, tsemppiä huomenna ja voittaa tässä edelleen tavoitteena, eikö näin ollut? Kyllä, totta kai. Kiitos.